Tääkin vettää venettä. Tää vettää venettä ihan kevyesti. Oi vittu, no joo. Ja se ihmettä se on tuo. No vähän on. Ei kestä niin. Mä haluan nyt tuo ottaa. En halua menettää tuota. Näkis, että missä. Näkis vähän, että missä se on. Mistä se on kiinni. Näkis mistä se on kiinni, jos se on pielestä, niin silloin se ei. Se alkaa hiljoksella se vaihtui. Siis siinä oli semmonen homma, joo. Hauki oli kiinni. Hauki oli kiinni. Vittu, kauhea hauki. No nyt se tallentui tämäkin saatana ihmeellisyys. Tuo ihmeellisyys tallentui nyt myös. Siinä oli saatana. No ei se ollut, oli se 5, 6 se hauki. Se päästi pois. Se päästi irti. Oi helvetti, kaikenlaista. No nyt tulee kaikenlaiset ihmeellisyydet. Oi saata, oliko se päällä? Onko minä sitten? Oli sepä. Hyvä. Verveet säilytä. Eikö se ole päällä, saatana? Siinä oli saatana kauhea hauki ja se päästi sitten lopulta irti. Perkele. Joo, se niin sillä sievästi otti, että mä en erottanut sitä, että missä vaiheessa se nykäsi kiinni. Voi hele. Kaikenlaista. No niin, perkele kun ei nähnyt. No niin, siellä on taas. Hauki on hoksin, että ne tänne kulkee, niin tullaanpa passiin tuo. Ja nyt se on se hauki kiinni. Onko se taas ahvenessa? Onko se taas ahvenessa? Joo, ahvenessa taas. Se vahtaa tuossa, että se vahtaa tuossa, että ne tänne päin tulee. Oi vittu, onpa hyvä, että sai Viljamille tuo. Tuota ei niinku oikein usko kukka, vaan tuon pakko nyt uskoa. Se saatana mahtaa. Oi vittu, kaikella. Hupa, ei tuo, onhan tuo semmonen 5 tuo haukis. Tää vettää nyt se larttu ahven, tää vettää äkkiä, että se on siellä hauki kerkiä siihen kiinni. Nopeasti vettää se. Venneeseen. Niin on voi se tosiaan, että se on ollut tuo. Eikä se ottaa, kun se hauki toista kertaa.
semmoisena. Ai tonta. Mikä kokoinen sitä vähän? Melko hyvä, mutta ollee se, oi, tuleehan se. Noniin, älä nyt pureskele perhe. Ahvensa onneksi, kun sillä, vaikka se on petokala, niin sillä on niin ystävällistä. Ystävälliset leukaperät, että sillä. Hauki tuli pasteerailemaan. 3 ainakin tarvitsee. On ihanteellinen eli.